5, 4, 3, 2, 1. Ja tuolla matkaa kaikille. Näin tuntuu, jossa kaikkia johdattu sinne oikein, kun minun haisteen tuu reikossa kärjessä. Tähän kisossa on vielä kylän juosta sen vitosella. Minun haisteen tuu reikossa ja... Ja näin vitosen juokse matkaa, juosta juoksen vielä pääsen laitaan. Ykkösenä maaliin numero 219 vai 932 Tero Korti, kakkosena Anttu Pakkaleen ja Ea Vuori Mäntsälän urheilijoista tyttöjen nopein, tyttöjen kakkonen maaliin. Tässähän on Marianne Salmi, niin ikään Mäntsälästä. Vitosen nopein tänään numero 775 Mark Sundén ja Sibo Varjana 16.31 loppuaikansa. Kakkosijasta näemme kovan lopputulin otatuksen. 755 on nopeampi. Vilho Hautala, toisen polven juoksija 16.55, Oskar Härkönen kolmas 16.59. Ja sitten maaliin Otto Kahilainen, jos näin oikein, 18.58, Evita Itkonen, tyttöön 15.58. Ja myös kympin kärki on tulossa maaliin. Ja Robin Ryynänen näyttää olevan tänään kympin väkevin 6.56 numeralla. 31.06, loistava aika Robin Ryynänen. Kakkosena kylkeltä Panu Jantunen, Parikkalan urheilijoista 31.35, kolmantena Aki Mummela, Helsin Ranel Sai, edustaa täällä 31.42. Hanna Jantunen tänään naisten nopein 34.19. Ja Hanna Jantunen 34.19 Suomen tilastossa Suomen 2. Seppo Nuoliaholilta 32. 41.24 Lauri Saara 14.14 41.29 Ja hän oli Saari Kukko 37. Kenkiä Oho nimen alla, tuolla aulassa käytetään tutustumassa aktia tarjouksiin.